tervehdys ja tervetuloa taas Susanna Hanhineva TV:seen. Eli me aloitettiin tässä muutama viikko sitten kuvaamaan Estetia TV:tä ja sen nimi tässä lennossa vaihtui nyt sitten Susanna Hanhineva TV:ksi ja hostinahan meillä on Martta Sidorov. Viime jaksossa me tavattiin täällä meillä vieraita ja tänään jatketaan samalla kaavalla ja meillä onkin tänään aivan ihana vieras. Meillä on Sanna Kiiski. Sanna Kiiski on mediasta tuttu kasvo monelle ja sitten mulle tulee Sannasta mieleen myös Muumit. Haukaam. Miten tää voi tapahtua? No siis näytänkö mä ehkä sellaiselta mummoisen pyöräjältä vai liittyykö se muumikahviloihin? No mä luulen, että se liittyy kahviloihin. Joo. Muumikahviloihin. Joo. Niitä olen tuossa ollut rakentamassa ja pyöritän. Ihana, montako niitä nyt on? No niitä on tällä hetkellä 2 ja 3 avautuu ystävänpäivänä. Voi miten ihana. Ihana kun tulit meidän telkkariin vieraaksi. Mä päästän nyt Martan ääneeni, niin mä valmistelen sun hoitoa. Joo, niin. Moi Martta. Moikka moi, kiva kun pääsit paikalle. Kiitos, että kutsut. Mitäs sun elämää tällä hetkellä nyt sitten kuuluu? No noita muumikahviloita, mistä äsken Susanna mainitsikin, eli Muuminkaffe lasten ja perhekahviloita rakennetaan kovaa vauhtia ympäri Suomea ja Eurooppaa. Et se on yksi mikä työllistää ja sitten mä juonan tuolla Radio Nostalgiassa ja opiskelen psykoterapia-instituutissa terapeutiksi ja kirjoitan apuun blogia ja sitten mulla on 3 pientä lasta. No sulla riittää kyllä tekemistä. Sä et taitaa olla ihan ensimmäistä kertaa, niin onko sulle aikaisemmin sitten tehty hoito, mitä me aletaan tekemään? Susanna voi ehkä vähän sitten korjailla, jos mä nyt sanon täällä väärin. Eli tää on tämmönen vampyyrihoitona tunnettu. Täällä on joku oikea nimikin tällä hoidolla. Ja maailmalla tätä ei ole käyttänyt enempää eikä vähempää kuin muun muassa Angelina Jolie. Ja tää on tämmönen hetkeni Angelina Jolina. Eli tässä otetaan omaa verta, siitä erotetaan plasmaa, niin kuin se on. Susanna, meneekö oikein tähän asti? Jossain sentrifugissa plasmaa, ja sitten sitä ruiskutetaan sun naamaan takaisin. Joo, kyllä sä aika hyvin oot läksys lukenut. Elikkä tosiaan me otetaan laskimoverta tämmöiseen erityisvalmisteiseen putkeen. Tämä putki on aika ratkaisevassa asemassa tässä. Täällä putken pohjalla on tämmöistä erottelukeeliä. Tämä on ihan tämmöinen steriili keeli ja steriili putki. Tämä ei ole tavallinen laboratorioputki, vaan ne erityisvalmisteinen. Ja kun me laitetaan se sinun verinäyte tuossa putkessa tänne sentrifugiin, niin se tietyllä nopeudella tietyn ajan pyörii ja erottelee pois punasolut plasmasta ja jäljelle jää näin semmoinen aine kuin PRP, eli platelet-rich plasma. Se tarkoittaa verihiutale rikasta plasmaa ja siinä on valtava määrä kasvutekijöitä ja tsäkäm, eikä mitään ylimääräistä ainetta, joten sä korjaat itse itses. Tätä voisi kutsua nyt jonkinlaiseksi nuoruuden lähteeksi sikäli, että ihminen korjaa itseään. Ja mun mielestä tällä hetkellä luonnonmukaista hoitoa me ei voida oikein päästä. Tässä ei suinkaan pirskotella verta naamalle, vaan poimitaan ne kauhean tärkeät kasvutekijät ja nimenomaan ne pistetään sitten takaisin. Ja tosiaan 8 ml, me otetaan sitä verta sulta, mutta valmista plasmaa meille jää 5 ml. Mutta eikö tätä ota vampyyrihoidoksi? No joo, tätä kutsutaan vampyyrihoidoksi, just kun me veren kanssa pelataan, niin sen takia se lempinimi on vampyyrihoito. Vampyyristä tulee tietysti mieleen se, että imastaa sieltä kaulasta hampailla jotakin verta. Ihan sellaista ei tehdä. Olisi tämä Sveitsistä kehitetty vai missä tämä on kehitetty? No tämä Riitsen laboratorio on sveitsiläinen. Joo. Ja me käytämme heidän näitä putkia ja sentrifugeja, koska ne on minusta näitä autenttisia eli alkuperäisiä. Maailmalla on kaiken näköisiä muitakin, mutta tällä hetkellä käytämme näitä. Mm. Ja nyt sitten jännittävä hetki, että annapa verta. Joo, ja tämä on siis 3. kerta, kun me tehdään tätä, Martta. Okei, minkä takia sä oot valinnut sitten tämän PRP-hoidon? Mä oon valinnut tämän sen takia, että mä tietysti kun vuosikausia on ollut toimittajana,
niin mä oon hirveän kiinnostunut niin kuin vähän siitä niin kuin aina niin kuin hoitojen taustasta ja siitä, että mitä tavallaan, mitä aineita on, niin kuin, mitkä... mitä pitää sisällään. Ja se, mitä Susanna sanoi, että tämän lähemmäs niin kuin luonnonmukaista tuollaista hoitoa, jossa niin kuin sitä omaa ihon kimmosuutta palautetaan, niin ei oikeastaan voi päästä. Joo. Mä oon kokeillut aika paljon kaikkia siis näitä erilaisia... mikä se semmoinen, missä tikataan silleen, niin kuin se on se semmoinen... Se mikro... Just sellaista ja kaikkia siis, joo. Ja akupunktioita ja ihan kaikki mahdolliset. Mä oon jopa täyteaineita kokeillut, mutta me ollaan Susannan kanssa todettu, että tää on kyllä huomattavasti niin kuin, mä en tavallaan tykännyt. Niin kuin, se ei ollut musta, niin kuin, se ei ole ehkä niin kuin mun juttu, mutta tää on mun niin kuin, juttu. Kun Susanna otti muun yhteyttä ja kysyi, että olisiko mitä mieltä niin kuin olisi, että kokeiltaisiko. Mä olin pitkään ollut niin kuin, aika sellaisessa niin kuin, tilassa, että mä mietin, että jotain tälle naamalle on kohta tehtävä. Joo. Ja, mutta mitä se voisi sitten olla, niin sitten Susanna oli yhteydessä ja tämä oli, niin kuin, niin kuin hyvä juttu. Okei. Mites niin Susanna sitten esimerkiksi ero niin kuin mesolangoilla ja sitten tällä PRP-hoidolla, niin mihin eri käyttötarkoituksia näitä käytetään? Mesolanka toimii niin, että se on tämmöinen kirurginen seitin ollut biohajoava lanka, joka yksittäisen kanyylin avulla laitetaan sinne kudokseen ja ihoon, minne se nyt ikinä laitetaan. Niitä voidaan laittaa kasvoille, vartalolle, ihan minne tahansa periaatteessa. Joo. Se aktivoi fibroplastia, fibroplastisolujen eli alkusolujen avulla kollageenituotantoa ja sitä kautta kiinteyttää. Minusta vampyyrihoitoa ei voi suoranaisesti verrata siihen, koska niin kuin mä sanoin, että tämä on vähän semmoinen nuoruuden lähde, jossa ihminen käynnistää oman korjaamisen. Nyt pitää muistaa, että vampyyrihoito tai tämä plasmahoito on kehitetty somaattisen sairauden hoitoon. Eli tätä käytetään ortopediassa, suu- ja leukakirurgiassa, noiden plastikkakirurgisten toimenpiteiden isojen leikkausten jälkeen usein ne edistävät haavojen ja kudosten korjaantumisprosessia. Muun muassa tämmöinen minusta hyvinkin kuuluisa plastikkakirurgi Tallinnasta kuin Tiia Tam, niin hän suosii paljon näitä vampyyrihoitoja nimenomaan faceliftien ja isojen plastikkakirurgisten toimenpiteiden jälkeen. Urheilijat käyttävät paljon PRP-hoitoja ja muun muassa tenniskyynärpään hoidossa. Tämä on ihan tämmöinen edelläkävijä hoito. On huomattu, että kun sen nopeuttaa niin paljon korjaantumisprosessia, niin sitä käytetään nimenomaan esteettisissä tarkoituksissa, nimenomaan niin kuin nuorentamaan sitä ihoa. Tällä klinikalla me ei tehdä sitä tällä hetkellä lääketieteellisin perustein, vaan me tehdään nimenomaan esteettisiä hoitoja. Mitäs täällä nyt sitten tällä hetkellä tapahtuu? No siellä sentrifugi laulaa, eli siellä se erottelee Sannan punasoluja pois tuosta koktailista. Meille jää kullankeltainen koktail lopuksi käytettäväksi ja kohta sitten, kun valmistellaan tämä aine, niin sitten päästään pistämään. Onko tässä sitten minkäännäköisiä riskejä, kun minkin kuberen kanssa pelataan ja näin? Niin? No kyllä siinä sikäli on, että kaikille vampyyrihoito ei sovi, että jos on vaikeita verisairauksia tai esimerkiksi jotakin rankkoja lääkityksiä, autoimmuunisairauksia, leukemia, niin ei tietenkään tehdä. Että lähtökohtaisesti me tehdään täällä tosiaan terveille ihmisille, niin kuin sanottu, ja esteettisissä tarkoituksissa. Ja sitten mä itse niin kun kun sanoin, että mä perehdyin paljon tähän hoitoon, kun mua tähän houkuteltiin, mä luin kans just siitä, että sitä käytetään niin kun sairaukseen hoidossa, mikä oli musta jotenkin niin kuin heti vakuutti mut, että tää on niin kuin, tässä on niin kuin pohjalla muutakin kuin se, että se on tehty vaan ikään kuin kiristämään naamaa tyyppisesti, että se on jännä, että nuorena, kun tavallaan ei itse olisi tarvinnut mitään niin kuin parannuksia itselleen, niin silloin ikinä olisi voinut kuvitella esimerkiksi menevänsä jonneen ulos ilman meikkiä, tai silloin oli kaiken maailman niin kuin rakennekynnet ja muut vastaavat, ja nyt sitten kun tavallaan tarvitsi sitä apua, niin haluaa kaikki mahdollisimman luonnonmukaiset jutut. Mitä sä sitten niin kuin yleisesti ajattelet tämmöisistä niin kuin hoidoista ja kauneuskirurgisista toimenpiteistä esimerkiksi?
Mä ajattelen, että kaikki mikä saa... Mä oon niinku, oikeastaan ajattelen tätä vähän niinku terapeuttinakin, oon miettinyt sitä paljon, koska ensinnäkin musta on hirveän julmaa se maailma, mikä niinku kohdistuu erityisesti niinku sosiaalisessa mediassa ihmisten ulkonäköön ja ulkonäön arvostelemiseen, erityisesti tyttöjen ja nuorten naisten. Ja on mun mielestä erittäin julmaa esimerkiksi naureskella ihmisille, jotka on mennyt vähän liian pitkälle esimerkiksi itsensä korjailussa, koska se on tosi, tosi rajua, miten heitä kohtaan hyökätään. Koska niin kuin, ihmisen oma kuvahan on hyvin haura, se saattaa monesta syystä olla niin kuin vääristynyt ja sun saattaa olla monia syitä, minkä takia sä haluat tai miksi sulla on niin kuin todella tärkeä niin kuin parantaa sun ulkonäköä. Ja on tietysti niin kuin, on tosi tärkeää niin kuin miettiä niin kuin kauneusalan ammattilaisena, jotka näitä hoitotoimenpiteitä tekee, että niin kuin missä kohtaa esimerkiksi on syytä vaikka keskustella asiakkaan kanssa, että onko tämä enää niin kuin tarpeellista. Ja mä tiedän esimerkiksi, että Susanna tekee niin, että joskus asiakkaalle voi sanoa, että hei, mietitään pari kuukautta vielä, että ei tule sit, että myös huulis on jo ihan niin kuin, että mietitään, katsotaan. Koska joskus se, oikeasti se oma kuva saattaa olla, niin kuin sanoin, syystä tai toisesta, niin sä et näe itseäsi niin kuin oikein silmin. Mutta sitten mä tiedän paljon, mullakin on sellaisia asiakkaita terapiapuolella, jotka on kärsinyt jostain ulkonäköasiasta koko elämänsä. Ja nyt niillä on, kun on tullut täysikäiseksi, niillä on mahdollisuus tehdä sille asialle jotain. Ja tänä päivänä lääketiede mahdollistaa monenlaisia juttuja. Niin miksei tekisi niin? Ja miksei sitten, kun sä oot vähän vanhempi, sä oot synnyttänyt lapsia, sä haluat korottaa sun rinnat, tiukentaa vatsan, nostaa silmällä. Miksi se tekisi niin, jos sulla on siihen mahdollisuus? Musta on mahtavaa, että maailma on täynnä niin kuin mahdollisuuksia. Eikä oikeastaan vähän niin kuin muutkin asiat, että miten se kenellekään kuuluu, mitä sä niin kuin teet. Tärkeintä, niin, että sä itse voit hyvin ja tavallaan oot sit sinut niiden ratkaisuiden kanssa, mitä sä teet. Mut kyllä mä pikkasen ehkä, musta asuu sen verran kukkahattu täti, että kun on hyvin nuori, niin kannattaa oikeasti miettiä, että niin kuin mitä tekee, koska sitten niitä ehtii sit myöhemminkin. Niin kuin tekee isoja, tai tarkoitan esimerkiksi isoja, hyvin isoja operaatioita, koska äitini oli erikoissairaanhoitaja leikkaussalissa ja hän aina sanoi, että leikkaus on aina riski ja tämänhän Susanna varmasti allekirjoittaa. No kyllä. Et moni ei mieti ehkä sitä, että et isot leikkaukset varsinkin, niin ne ei ole vaan niinku läpihuutojuttuja. Ehdottomasti pitää miettiä 2 kertaa. Mulla oli, tässä tuli ihan mieleen elävästi viime viikko, kun sä sanoit, että aina mä välillä varmasti kieltäydyn ja sanon suoraan, niin sain viime viikolla aika vihaisen asiakkaan, kun nuori nainen tuli huulten täytteitä ottaa. Hän oli selvittänyt mun taustoja ja hän oli sitä mieltä, että hän tykkää mun työstä, mutta me ei päästy samalle viivalle. Mä koin voimakkaasti, että hän ei ole valmis siihen ja mä kieltäydyin tekemästä. Ja mä en tiedä, ollaanko me kavereita vielä, mutta toivottavasti. Mutta siis vastuullisuus on todella tärkeää. Se on todella tärkeää ja sitten just se, että selvittää, mun mielestä kannattaa selvittää klinikan taustat. Koska kysymyksessä on, että varsinkin jos menee leikkaukseen, että mennään niin kuin ihon alle ja on nukutuksia ja muita, niin kannattaa todella olla tarkka. Mitäs me nyt tehdään sitten? Nyt laitetaan hetkeksi vähän puudutetta. Tämä olisi tietysti voinut olla vähän kauemminkin, mutta meillä on tässä 2 vaihtoehtoa. Toteutetaan nyt ne molemmat, eli me laitetaan vähän puudutusvoidetta ja sitten me laitetaan vielä tämän jälkeen jääpussi hetkeksi, koska tämä hoito on hiukan kipeää. Hiukan. Niin, miltä se Sanna tuntuu, kun tosiaan aikaisemminkin olet käynyt, niin miten sä kuvailisit? No siis ensimmäisellä kerralla, jolloin mä tulin oikeaan aikaan kierrosta, tämäkin on niinku, siis kuukautisten kierto vaikuttaa siihen, että miten sä koet kipua. Okay. Ja erityisesti tällaisessa, kun liikutaan, on niinku, hermopisteet on tosi pinnassa. Niin kannattaa niinku, miettiä, että missä kohtaa kuukautta tulee niinku, tähän hoitoon. Koska silloin ekan kerran mä olin, että tämä on piece of cake, tämä on mitä. Sitten viime kerralla, kun siis, tämä kuuluu tehdä useamman kerran. Niinku, tämä ei ole niinku, kertahoito, vaan tämä tehdään useamman kerran, jotta sit, tavallaan eri alueet käsitellään niinku, eri kerroilla, jotta se koko kasvot on niinku, sit käsitelty. Sitten viimeisessä, kun mä olin täällä, niin meinasin tintata Susannaa nekkuun, kun se heilui sen piikkinsä kanssa tossa. Ja sitten hän kysyi muuta, että anteeksi, että ei sulla se aika ole kuukauden. On! Mulla on tänään sulle yllätys. Me laitetaan samalla myös. Me ei laiteta sulle tätä implanttia, mutta sä saat käyttää resipallona. Kato minkä kokoinen. Joo, tää on just hyvä. Jep, nyrkkiin sopii. Joo.
Ja sattuu vähemmän kuin tällä sua. Nimenomaan. Se pehmittää sitä iskua. Mutta ei se oikeasti. Se niin kuin, ja se vähän riippuu myös, eikö niin, alue. Koska me ollaan tehty eri alueita. Että tuossa kasvoissa on eri kohtaa vähän eri. Niin tuntuu eri kohdissa sitten erilaiset. Mikä olisi ehkä se herkin kohta sitten? No sanotaan näin, että varmaan tämä silmän aluset ja suun seut. Ne on tosi, tosi herkät alueet. Se on sama kuin tuossa huulten täytössä, niin ne on hyvin herkät ne huulet ja se sattuu. Ja tosiaan silmän alla esimerkiksi tuo iho, niin aika kipeä. Tulee helposti mustelmat. Mustelmat tulee tosi helposti. Niin, sanot vaan, että näkisittepä sen toisen. Mutta joo, sekin on kyllä niin ihmiskohtaista, niin kuin esimerkiksi huulten täyttö toisilla sattuu jonkun verran ja toisilla ei taas niin kuin tunnu yhtään missään. Että. Ja niin varmaan myös tämänkin hoidon suhteen sitten. Joo. Se on aina kipukynnys on kaikki erilainen. Poistetaan sulta puudutusainetta tästä. Ja täällä on naisen paljastavin kohta. Tulee tänne korvan eteen. Itse ei sitä huomaa, mutta sinne helposti saattaa muodostua semmoset kivat uurteet ja juonteet. Niin sinne me tuikataan vähän nyt plasmaa. Eli siellä näkyy sitten ikä niin kuin ensimmäisenä. Kyllä se vähän näkyy. Ja se mikä tässä on, niin kun tätä on laitettu tonne nyt ne pari kertaa, niin ei ole yhtään sellainen olo, että olisi niin kuin naamaa laitettu jotain, että naama olisi jäykkä tai jotenkin niin kuin, tiedätkö, kummallisen oloinen, mitä lukee, kun joskus ihmiset sanoo, että on ihan niin kuin. Tuntuu edelleen ihan niin kuin luonnolliselta naama. Se vaan niin kuin huomaa itse, että herra jestaa, että se on niin kuin kimmosa. Ei tämä näytä hirveän kivulta, mutta ehkä se tuntuu erilaista. Kyllä tämä yksi vähän niin kuin niistä kipeimmistä hoidoista on. Okay. Ja tämän jälkeen helposti turpoaa. Mm. Iho, ihan varsinkin silmän alla, niin se voi turvata niin, että ne muurautuvat hetkeksi kiinni. Mitäs sitten tämmöisen hoidon jälkeen, niin mitä pitäisi välttää? Saunaa. Tietysti ei kannattaisi pestä ihoa nyt ollenkaan vuorokauteen. Ja ilmeisesti myös sitten ennen tätä hoitoa niin ei kannattaisi omega-valmisteita käyttää. Että joo, kaikki verta ohentava tietenkin aina kun paljon pistetään. Vedä syvää henkeä. Tätä voi toki mikroneularullallakin neulata, mutta itse tykkään tästä tavasta enemmän. Ja mä olin tuolla Venetsiassa PRP-koulutuksessa, sain sellaiseen kutsun viime kesänä. Ja siellä paljon kaikkia hyviä neuvoja ja ohjeita, mitä nyt tätä hoitoa tehdä. Ja ihan pian alkaa olla tämä puoli valmis. Kiltti potilas. Kiitos kun et lyönyt. Nyt vedät syvää henkeä. 2-3 pistosta. Missä tämä on kehitetty? Hoito, kuka tän on keksinyt? Tätä hoitoa on kehitetty. Laita tähän tälle puolelle hetki. Kyllä mä nyt tää on valmis, niin ei koske. Hoitoa on kehittänyt niin monet terveydenhuolto- tai lääkäriopiskelijat, että en pysty ihan varmuudella sanomaan, että missä. Joo. Mutta nämä, mitä me käytetään tässä, niin on sveitsiläisen Riechen laboratorion tuotteita. Ollaan vielä puheenväleissä. Kiitos. Kiitos Sanna, kun et lyönyt ja kiitos, kun puhut mulle. Siis en mä oo koskaan lyönyt sitä. Et. Nyt tää kuulostaa siltä, että kun se. Mutta kun sä uhkasit äsken, niin mä oon hieman pelännyt. Mun on pakko sanoa, että mä olisin saattanut lyödä. Mä en oo noin kiltti kuin siinä. Niin mä muistan, kun sairaaloissa on nää kampanja ollut, että älä lyö hoitajasi vai miten se menee, niin sulla on Susanna silleen niin kuin onnellinen asema, että harvoin saat niin kuin dunkkuun täällä ilmeisesti. Joo, varsinkin kun se puuduttaa niin hyvin. Niin se.
tai sitten mä en tunnusta teille. Se on tavallaan hassu, koska sehän oikeasti ei näytä miltään, kun se pistelee ton kanssa. Mutta se jostain syystä niin kun, toi on ihan, se vaan tuntuu ihan älyttömästi ja vähän kirvelee. Siis aluksi ei näyttänyt kivuja, mutta sitten se lisääntyy koko. Niin kuin siinä huomasit sen kyllä. Mutta ilmeisesti kumminkin kestettävissä. Ja mitäpä sitä ei sitten kauneuden eteen tekisi. Ei tää niin veristä hommaa kuin siis luulis. No kyllä tässä vähän sen. Mutta ei niin siis. No ei niin. Nimenomaan, kun moni väittää, tai puhutaan vampyyrihoidosta, niin moni kuvittelee, että me vaan lutrataan sitä verta tässä. Kyllä me nyt käytetään vähän erinäköistä aineita. Hyvin kestää. Ainehan on siis tämän väristä. Tämä on kullankeltaista. Onko näitä hoitoja olemassa jotenkin erilaisia? Kun mä oon niinku kattonut YouTubesta, niin siellä oli niinku, tehtiin ihan siellä punaisella verellä. No kuule, en tiedä sellaisesta. Okay. Kyllä sit täytyy olla. Punasolut näistä nyt pois pitäisi kuitenkin ottaa. Joo. Mitäs kaikkia hoitoja saat sitten muita, Sanna, kokeilu? Nyt ei ole ehkä oikea hetki vasta. Valmis. Kiitos, kiltti potilas. No siis mesoterapiaa mä oon tehnyt vuosia ja sitten akupunktiota, siis tällaista niin kuin tällaista kauneudenhoito akupunktiota ja ollaan kokeiltu restylania, mutta se ei ole mun juttu. Mä en tykkää siis se, en tiedä, sitten mä käännyn oikeastaan niin kuin Susannan puoleen siinä, että kun jotain niin kuin pitäisi tehdä, mutta kun mä en vaan siis ehkä halua liian sellaista liikkumatonta tai siis sellaista, koska tää ei musta aiheuta yhtään sitä hetkeä. Ei aiheuta. Niin. Mutta siis mesoterapia on toiminut mun tosi hyvin ja sitten myös se akupunktio. Ja kyllä mä sitten sanon, että mitä vanhemmaksi tulee, niin kyllä silloin, niin kuin, että kun mä en käytä alkoholia enkä polta, mitä vanhemmaksi tulee, niin se on kyllä, se näkyy ehkä aika hyvin ihossa. Ja sitten mä myöskään syön lihaa. Ja... Okei, okay. Sä oot niinku vegaani? Vegetaristi. Vegetaristi. Joo. Mutta erityisesti ehkä noi tollaset polttamiset ja muut, niin kyllä ne niinku naisella rupeaa jossain kohtaa. Eiks tuu ihosta läpi? Kyllä. Nyt tulee hoidon paras hetki. Niin tulee. Sanna muuttuu. Tämä on transformaatio. Tämä on se, miltä tämän jälkeen näyttää, kun on käyttänyt tätä hoitoa. Mm. Tämä on niin kuin se tavoite. Tämä ei ole Jim Carrey mask, vaan tämä on kultakollageeninaalihoito. Sinä et ole kiinalainen, koska tämä ei nyt istu niin hyvin kuin kiinalaisille, mutta toivottavasti tuntuu sitäkin mukava. Tämä on mukava, oikeasti. Viilentää ja... Niin, mihin tämä vaikuttaa? Kultakollageeni naamio on sellainen naamio, joka suojaa ihoa. Siinä on kollageenia paljon siinä naamiossa. Se tekee semmoisen pinnan iholle, suojaa vapailta radikaaleilta, syväkosteuttaa. Se häivyttää jopa vähän tämmöisiä valovaurioita säännöllisesti käytettynä. Tämmöinen oikein syvä... Syvä kosteuttava ja viilentävä, ihana, varsinkin tämän hoidon jälkeen. Kuinka kauan tätä pidetään? No, sitä voi pitää semmoisen 20-60 minuuttia. Toki voi tietysti pidempäänkin pitää, mutta ohjeessa lukee, että ei yli 12 tuntia
Ehkä se sitten kuivahtaa kiinni. Kuka voi, ajattelisi, että joku menee nukkumaan tämän aamalla? No se voi olla. Siinä saa olla kyllä aika taitava nukkuja. No sitä. Mutta tämä rauhoittaa hyvin sen jälkeen noiden piikkien. Kyllä. Ja musta siis se ei ole itse asiassa ehkä se piikki, se vähän niin kuin se kirvely yhdistettynä siihen. Aine on niin tykki. Niin. Neula on niin pieni, että sitä suurennuslasilla näkee. Että se ei ole niinkään se pistos, vaan siitä tulee semmoinen kirvelevä efekti. Joo, ja sitten ylipäätään tällainen papulatekniikka, jolla tehdään. Eli se on sama tekniikka kuin olet ehkä kuullutkin, että joskus synnytyksessä laitetaan akvarakkula. Joo. Niin sehän sattuu se rakkulan laitto, vaikka se on keittosuolaa. Koska se tekee papulan ihoon, verinahkaan. Ja siinä on valtava määrä hermopäätteitä. Apua, toi kuulosti jotenkin tosi kivulia. Aina kun puhutaan synnytyksestä, wow. No toivottavasti se ei ole just nyt ajankohtaista. Ei pitäisi olla. Niin. Mutta kiitos Sanna. Kiitos. Tosi kiva, kun pääsit vieraaksi. Aivan huikeas. Onko se hengissä vielä? Okei, no kyllä tämä vähän kärsi. Sanna! Kelle me nyt tää voidaan laittaa, kun tää on rikki? Tämmöistä tällä kertaa, ja kun haluatte kuulla lisää meidän tietoiskuja, niin muistakaa tilata meidän kanava. Susanna Hanhineva TV.